Ensimmäinen kauppa Ahlaisiin tuli vuonna 1863, kun senaatti myönsi Jaakko Cederqvistille luvan maakaupan harjoittamiseen. Kauppojen perustaminen vilkastui seuraavalla vuosikymmenellä. Ahlainen oli myös porilaisten kauppiaiden kiinnostuksen kohde. Muun muassa 1873 maakauppias Widbom perusti kaupan Ahlaisten alakylään ja porilainen K.V. Liljeperi ylikylään. Kiinteiden puotien lisäksi Ahlaisissa oli myös vilkasta kulkukauppatoimintaa. Sitä pitivät yllä seudulla kiertelevät laukkuryssät. Kunnanisät eivät kuitenkaan olleet suosiollisia kulkukauppiaille. Heitä kohtaan tunnettu vastenmielisyys ilmenee hyvin 1887 käydyssä Ivan Dorofejevin hakemuksessa synnyttämästä keskustelusta. Hän suunnitteli puodin avaamista kirkonmäen alapuolelle ja pyysi saada kuntakokouksen lausuntoa. Useimmat kokouksessa olleet pitivät kaupan paikkaa huonona ja pelkäsivät sen häiritsevän kirkon menoja. 1900-luvun alussa Ahlaisissa toimi 7 liikettä, Nummelin, Ollonqvist, Henriksson ja Dorofejev alakylässä, Söderlund, Porin työväen osuuskauppa, Heikkilä ja Elk ylikylässä sekä Juho Heikkilä Kellahdella. Kauppa joutui kansallissodan aikana suuriin vaikeuksiin. Työväen osuuskauppa lopetti toimintansa kokonaan ja muutkin kaupat kituivat ankarien säännöstelyjen alla. 1920-luvun alussa pääsi kauppatoiminta uudelleen vauhtiin. Satakunnan osuuskauppa aloitti toimintansa vuokralaisena marraskuussa 1919 Dorofejevin entisissä tiloissa. Osuusliike Kansa perusti vuonna 1927 sekatavarakaupan alakylään ja Pohjajoelle, V. Vehmanen kaupan Lanttiin ja Rinne avasi 1924 Pirttijärven ensimmäisen sekatavarakaupan. Kauppoja oli 1940-luvun alkuun mennessä perustettu kaikkiaan Ahlaisten suurimpiin kyläkeskuksiin. 1950-luvulla tuli myös myymäläautot ja veneet palvelemaan asiakkaita. Myymälävene aloitti toimintansa 1959. 1960-luvulla alkoi Ahlaisten kyläkaupat lopettamaan toimintaansa yksi toisensa perään. Viimeinen osuusliike Kansankauppa Ylikylässä loppui 1985. Satakunnan osuuskauppa lopetti toimintansa 1980-luvun alussa. Osa yksityisistä pikkukaupoista sinnittelivät aina 2000-luvulle asti. Nykyisin vuonna 1921 Ahlaisista löytyy yksi hyvin toimiva K-Market.